Hyvää huomenta, Nikolas. On aika mennä kouluun. Nouse ylös sängystä. Jessica on jo ylhäällä ja pukeutunut. Hyvää huomenta, äiti. Tarkistetaan päivän sää. On pilvistä. Saattaa sataa, joten otetaan varjot. Puut huojuvat, on tuulista, mutta kaunis aamu. Mene kylpyhuoneeseen ja pese hampaat. Pukeudu sitten ja tule alakertaan hakemaan aamiaista. Joo, äiti. Mietin, mitä meidän pitäisi tänään syödä aamupalaksi. Aamulla syömme rinkeleitä munilla, pekonilla ja tuorejuustolla. Ja mansikkamustikkasmoothie. Mainiota. Saanko valmistaa smoothien? Jep, ehdottomasti. Tarvitset pakastettuja mansikoita, mustikoita, mantelimaitoa sekä kreikkalaista jogurttia. Herkullista. Lisätäänkö banaanit? Ei, banaani pitäisi jättää pois tästä reseptistä, jotta marjojen maku pääsisi oikeuksiinsa. Ota blenderi ja kaada mantelimaitoa. Lisää mansikat, mustikat ja kreikkalainen jogurtti sekaan. Sekoita se tasaiseksi. Voi myös lisätä hieman kanelia mukaan. Se on mukava, paksu ja herkullinen. Myös munarinkelileivät ovat valmiina. Olen lisännyt myös tomaatteja ja kurkkuja. Meiltä puuttuu tärkein ainesosa, ketsuppi. Tuo on maistuva munabageli. Se täyttää niin... Nyt kun olemme syöneet aamiaista, meidän on kai parasta lähteä. Ulkona näyttää olevan mukavaa. Aivan oikein. Luulin, että satais. Puhdistamme koko kodin perinpohjaisesti tänään. Hävitämme hyödyttömät esineet. Lahjoita tavaroita lähellä olevaan kodittomien suojiin. Siivoo kaikki huoneet ja pese kaikki ikkunat. Mitä meidän pitää tehdä, äiti? Pitäkää huoneenne siistinä. Ne ovat melko epäjärjestyksessä. Tyhjennä sängyt ja tuolit kaikista tavaroista ja muista, laittaa ne omille paikoilleen. Puhdista sängyn aluset. Petaa sängyt uusilla lakanoilla. Käytä imuria ja puhdista koko huone huolellisesti. Pölytä hyllyt ja laita lattialla olevat kirjat oikeille paikoilleen. Siivoa ja puhdista lipastot ja jätä ne järjestykseen. Paljon tekemistä. Aloitetaan. On paljon työtä. Niinpä minun on pestävä useita pyykkikuormia ja siivottava keittiö ja ruokasali. Puhdistan olohuoneen sekä vintin. Siellä tuntuu nyt olevan ahdasta. En voi enää muistaa, mitä siellä saattaisi olla. En minäkään. Ei tarvita niin paljon sitä... Mitä tehdään? Taidan pitää ensi viikonloppuna autotallimyynnin. Kyllä, tuo on todella mainio ajatus. Olen saanut ikkunoiden pesun valmiiksi. Se oli valtava työ. Hyvä. Käyn läpi listaa ja tarkastan, mitä on jo tehty. Oletko pessyt ja järjestänyt astiat? Kyllä, olen. Voit siis merkitä ne valmiiksi. Hyvä on, merkitsen myös ikkunat pois listalta. Oletko siivonut lattiat? Imuroitko ja pesitkö ne huolellisesti? Minäkin tein niin. Mitä muut on listattu? Pölyn pyyhkiminen hyllyiltä. Minä suoritin kyseisen tehtävän jo eilen tosiaan. Ai niin, muistan kyllä. Joten pyyhin senkin pois listalta. Entä sinä? Mitä olet tehnyt tähän mennessä? Olen järjestänyt vintin. Tein 3 nippua. Säilytettävät, annettavat ja roskat. Päätin säilyttää joitakin tunnearvoisia tavaroita. Tilaa on nyt paljon enemmän. Se näyttää upealta. Voi kuinka ihanaa. Se onkaan... Minun täytyy vielä siivota olohuone. Sen jälkeen olen valmis. Hyvä on. Menen katsomaan lapsia. Äiti, mitä syödään illalla? Kaipaan jotain tulista, vaikkapa chiliä. Mausteinen? En halua tulista nyt.
Olen ollut niin kiireinen siivoamisen kanssa, etten ole ajatellut päivällistä lainkaan. Minua ei kuitenkaan huvita kokata. Olen vain liian väsynyt valmistamaan ateriaa, edes pientä ruokaa. Lisäksi jääkaapissa ei ole juuri mitään, koska emme käyneet viikonloppuna kaupassa. Entäpä jos me tilaamme hieman ruokaa? Hyvä ajatus, isä. Tilataan kiinalaista. Onko meillä menua jossain? Viimeksi kun tilasimme sieltä, ruoka oli rasvaista ja toimituksessa kesti ikuisuuden. Tiedätkös mitä? Keskustassa avattiin uusi kreikkalainen ravintola. Kuulemma toimitus on nopea. Kreikkalainen ruoka vaatii runsaasti valkosipulia. Valkosipulin tuoksu vie minut mennessään. Valkosipuli tekee hyvää. En voi saada siitä kyllikseni. Jatkamalla tätä tahtia emme ikinä saa ruokaa. Mä kuolen nälkään. Te ootte liian valikoivia. Olisi ihanteellista tilata pizzan ja nauttia katsellen erinomaista elokuvaa. Hyvä idea. Rakastan pizzaa. Erityisesti havailainen on suosikkini. En pidä havailaisesta pizzasta. En voi sietää ananasta pizzassa. Syön mieluummin hedelmiä jälkiruoksi, en pääruoan kanssa. Joten valitsen kanapizzan. Valitsen pepperonin. Minä myös. Äiti käski mennä kauppaan, mutta mun täytyy saada läksyt valmiiksi. Voitko edustaa minua, Nicholas? Toki voin. Mitä äidillä oli ostoslistalla? Vähän sian lihaa, kalaa, vihanneksia ja maitoa. Voit ostaa myös välipaloja, kuten suklaakeksejä. Millaista kalaa äiti haluaa? Äiti haluaa lohta ja turskaa. Varmista, että ne ovat tuoreita. Paljonko lohta ja turskaa ostan? Osta 4 palaa lohifileetä ja 4 palaa turskafileetä. Pitääkö minun ostaa mausteita, jotta äiti voi marinoida kalaa? Kyllä. Hanki pippuria ja valkosipulia. Mitä ajattelet vihanneksista? Tarvitaan porkkanoita, perunoita, kaalia, salaattia. Tarvitsemme myös hedelmiä. Mitä haluatte? Omenia sekä banaaneja. Mitäpä jos hankkisimme myös virvoitusjuomia? Ei. Hanki mieluummin pullotettua vettä. Se on terveellisempää. Muistin juuri. Tarvitsemme myös leipää. Laittakaa se listalle. Ostanko 1 vai 2 leipää? 2 leipää. Sulla on paljon tehtävää. On aika lähteä. Joo, lista on aika pitkä. Kun saavun kassalle suorittamaan maksua, on ostoskärryni todennäköisesti ääriään myöten täynnä. Okei, olen valmis lähtemään. Palaan pian. Kiitos. Sä... Kuivausrumpumme hajosi. Tarvitaan uusi. Tämä ei ole kovin vanha. Korjaaminen riittää. Voin hoitaa sen. Tarvitaan uusi kosteusmittari. Ootko varma kyvystäsi? Taitaa olla liian vaikea. Kutsu mieluummin asentaja. En aio antaa korjaajan huijata minua ja maksaa $100 tästä. Olen kotoisin käsityöläisperheestä. Isäni korjasi kaiken, ruohonleikkurit, autot ja laitteet. Hänen isänsä rakensi taloja. Hänen toinen veljensä valmisti veneitä ja toinen teki huonekaluja. Olen auttanut isääni ja isoisääni pienestä pitäen kaikessa. Joten uskon pystyväni korjaamaan kuivausrummun itse. Minä saan tämän toimimaan nopeasti, rakkaani, vain hetkessä. Katsoin opetusvideon, joten tiedän tarkalleen, mitä tehdä. Se on tehty. Se on kuin uusi. Korjasin kuivausrummun. Purin sen kokonaan ja vaihdoin anturin. Nyt paina käynnistystä ja katso, toimiiko se. Se toimii. En tiennytkään, että olet niin hyvä käsilläsi. Vois varmasti sanoa, että tavaroiden korjaaminen on aina ollut veressäsi. Voitko pitää kiinni mittanauhan päästä? Tietty. Mihin tätä tarvitaan?
Aion ottaa tarkkoja mittoja, jotta voin hankkia sopivat uudet verhot. Eikö sinun maininnut, että talon täytyy kunnostaa? Entä mitataanko lattia uutta mattoa varten ja seinät uutta tapettia varten? Ajattelin, että korjaamme vain puulattian ja käytämme maalia seiniin. Okei, hyvä on. Meidän täytyy poistaa kaikki irtomaalit ennen remontin aloitusta. Huomenna menemme valitsemaan verhot ja maalaamaan. Odotan innolla. Sisustammeko myös eteisen uudelleen? Harkitsemme sitä. Ehkä koristelemme sen perinteisesti. Kävin läpi kotitalousbudjetin ja olemme ylittäneet tämän kuun menot. Kulumme kasvavat. Meidän on vähennettävä ostoksia tästä lähtien. Ai niinkö? No se on kyllä harmillista. Meidän täytyy tietää, paljonko rahaa on kulunut ja mihin. No niin, otetaan kuitit esiin. Ollaan kulutettu $850 asuntolainaan, 300 ruokaan, 111 yleiskuluihin, 250 bensaan, 200 vaatteisiin, 100 kirjoihin, 150 puhelimiin ja 400 viihteeseen. Viime kuussa se oli $2,361. Sijoitimme 500 taalaa säästöön. Se tekee yhteensä $296.61. Ansaitsimme $300. Se tarkoittaa, ettei meillä ole kuitteja 20 dollarin edestä. Eikö vain? Pohditaan hetki. Mistä sinun mielestä voisimme säästää? Kyllä, meidän pitäisi syödä kotona useammin. 400 taalaa kuluu lähinnä ravintoloissa. Joo, hyvä idea. Ja tykkäät laittaa ruokaa. Näetkö viimeisimmän sähkölaskumme? Ei, oliko se pitkä? Se oli todella korkea. Kuinka paljon se ylittää normaalin? Se on kaksinkertaistunut. Se on jyrkkä. Voimmeko ostaa sen? Ei. Meidän täytyy muuttaa sitä alentaaksemme. Miten edetä? Irrotetaan käyttämättömät laitteet. Veden lämpötilan tulee olla 48 astetta. Sen ei pidä ylittää tätä. Voimme pestä pyykkiä kylmällä vedellä. Se auttaa säästämään huomattavan summan rahaa, sillä me emme kuluta turhaan kuumaa vettä. Meidän tulisi kuljettaa yksi iso kuorma useiden pienten sijaan. Toinen tapa säästää on laskea lämpötilaa, kun olemme menossa nukkumaan yöllä tai kun emme ole talossa. Talviaikaan lämpötilan voi säätää 18 asteeseen Celsiuksena. Kesän helteisinä päivinä on mahdollista säätää huoneen lämpötila 24 celsiusasteen tasolle. Emme siis tuhlaa ilmastointilaitteemme energiaa jäähdyttämällä taloa liikaa. Totta. Voimme korvata hehkulamput ledeillä. Näin säästämme taas paljon rahaa. Säästämme 4 tai 6 kertaa enemmän energiaa. Teemme niin jatkossa. Ja kiitos kun katsoit ja muista tilata YouTube-kanavamme, jotta saat lisää tällaisia videoita.